Kiitos paljon. On todella mukava olla täällä aurinkoisessa Porissa tänään teidän kanssa näiden asioiden äärellä. Mä olen tosiaan Pia Eriksson THL:stä lastensuojelun kehittämispäällikkönä LAPE-muutosohjelmassa monessa mukana, niin kuin Mirja Antila tässä esitteli, niin todella laaja kokonaisuus, mutta minulla on erityisvastuu sijaishuollon kehittämisestä. Ja sitten täällä on mukana. Joo, Tervo Jaana. Huomenta kaikille tutuille ja ei niin tutuille, että mukavaa palata tänne Satakuntaan. Tosiaan ollut tuolla kehittämisyksikössä töissä, lähdin sieltä 10 vuotta sitten lapsiasiavaltuutetun toimistoon ja sitten sieltä siirryin THL:ään, jossa työskentelen Oulun toimipisteessä lastensuojelun erityisasiantuntijana. Ja toivottavasti ei tule kieliongelmia, että me ei ihan samaa kieltä puhuta aina. Jaana tuli Oulusta ja mä tulin Helsingistä tänne eilen. Joo, ja me ollaan tosiaan jaettu tämä puheenvuoro nyt sillä tavalla, että mä puhun vähän yleisesti yhteiskehittämisestä ja yhteiskehittämispäivistä, ja sitten Jaana jatkaa siitä tämän varsinaisen teeman osalta. Mulle tuli sinne iltapäivään sitten valtakunnallinen puheenvuoro, niin sitten puhun itsekin jonkin verran tästä teemasta. Eli yhteiskehittämispäivät, eli niin kuin tässä aamulla tulikin esille, niin tämä on konsepti, joka on rakennettu yhdessä sosiaalialan osaamiskeskusten, THL:n ja sitten näiden maakunnallisten hankkeiden kanssa. Ja tässä ollaan rakentamassa tämmöistä toimintamallia, jossa tutkimusperustaisesti kehitetään lastensuojelua, jota sitten kansallisesti koordinoidaan. Ja jokainen päivä tietysti suunnitellaan erikseen alueiden kanssa. Tärkeää tässä on se, että pyritään moniäänisyyteen, eli mukaan kutsutaan aina ammattilaisia, tutkijoita, kokemusasiantuntijoita ja muita yhteistyökumppaneita. Ja tosiaan yhteiskehittämisen periaatteita on tosiaan moniäänisyys, vuoropuhelu, dialogisuus. Meillä on asiakkaiden kokemuksia ja tietoa, ammattilaisten kokemuksia ja tietoa ja sitten tutkimuksen tuottamaa tietoa. Ja näiden välille haetaan tasapainoa ja yhdistetään uuden tiedon muodostamiseksi. Ja jotta tämmöinen yhteiskehittäminen onnistuisi parhaalla mahdollisella tavalla, niin on tärkeää, että pyydetään näitä kaikkia ryhmiä mukaan alusta asti suunnittelemaan asioita ja sitten työstämään ja kehittämään niitä eteenpäin. Ja tämänkin päivän ajatuksena on, että yhdistetään eri näkökulmia, pohditaan yhdessä, reflektoidaan. Ja erityisen tärkeää on arjen käytännöistä nouseva kokemus ja tutkimustieto. Ja tänään tosiaan meillä on tämä sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan mallinnus käsittelyssä. Ajatuksena on, että se esitellään ja keskustellaan sen ympärillä. On tarkoitus jalostaa sitä, kritisoida sitä, jos on tarvetta, kehittää eteenpäin, täydentää. Eli yhteisessä keskustelussa arvioidaan tätä mallia. Ja pyritään tietoisesti pysymään moninäkökulmaisina. Ja tosiaan näiden eri tiedonlajien välillä, jotka äsken luettelin, niin puretaan hierarkioita. Kaikki on tasavertaisia, kaikki tieto on yhtä tärkeää. Ne on vain eri näkökulmia samaan asiaan. Jos mä laskin oikein, niin tämä on meidän 13. valtakunnallinen yhteiskehittämispäivä. Ensimmäinen oli vuosi sitten, taisi olla 13.4. vuosi sitten. Eli ollaan ympäri Suomea järjestetty 12 tähän mennessä ja tämä on 13. Ja tämä päivien rakenne on aina samanlainen, eli aamupäivällä esitellään yksi näistä lastensuojelun mallinnuksista, sitten on kommenttipuheenvuoroja ja sitten iltapäivällä päästään ryhmätyöskentelyyn. Ja pohjana tosiaan jokaisessa päivässä on nämä lastensuojelun työpajojen
syksyllä 2016 tuottamat mallinnukset. Ja niitähän tosiaan tehtiin lastensuojelun osalta 5, eli tämä lastensuojelun monitoiminen tai systeeminen malli, perhetyö ja perhekuntoutus, perhehoito, laitoshoito ja sitten tämä sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan malli. Ja sitten vielä sen lisäksi monitoimijaisen arvioinnin malli, jota myös ollaan käsitelty näissä päivissä. Ja tästä päivästä, kuten kaikista aikaisemmistakin, niin kaikki materiaalit, videotaltioinnit, esitykset ja ryhmätöiden tuotokset niin tulee materiaalipankkiin, eli THL:n sivuilta löytyy yhteiskehittämispäivät kohdasta, niin kaikki materiaalit, eli sieltä saa mielellään käydä katsomassa myös muita päiviä, ja ne materiaalit on ihan vapaasti hyödynnettävissä. No niin, nyt siirrytään sijaishuollon valvonnan ja ohjauksen mallinnukseen ja annan nyt puheenvuoron Jaanalle. Kiitoksia. Ihan vielä sellainen asia, että minulla on tosi pahoillani, että minulla ääni on käheä ja mä yritän tässä pitää kurkkua mahdollisimman kirkkaana tai ääntä kirkkaana, mutta toivotaan, että se kestää. Tosiaan tässä on tämä sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan malli kohti lapsikeskeistä ja lapsen oikeusperustaista toimintatapaa. Ja tämä oli tosiaan yksi näistä vaativan erityistason palveluista, joita Lapesta lähdettiin silloin syksyllä 16 mallintamaan. Ja minä ja Aaltosen Teija oltiin tosiaan tässä sihteereinä ja puheenjohtajana oli, tai heitäkin oli 2. Oli siis Hoikkalan Susanna Lastensuojelun keskusliitosta ja Kojon Raija sitten tuolta Eksotesta. Sitten piti ihan luntata täältä, että oliko meillä ihan kaikki näkökulmat edustettuna, että oli tietenkin valvonnan edustus oli ja kokemusasiantuntijathan oli kaikissa mallinnustyöryhmissä. Palvelujärjestäjien edustajia oli, mutta kyllä oli myös palvelun tuottajienkin edustajia, että hyvin laaja joukko, parikymmentä eri rooleista tullutta toimija oli tässä mallinnustyöryhmässä mukana, että hyvin laajalla skaalalla tämä on koottu. Ja meidän toimeksianto oli sitten ihan ensinnäkin tuottaa tämä valtakunnallisesti yhdenmukaisen sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan toimintatapa. Kyllähän se niin kuin heti siinä työryhmän työssä tuli niin kuin se kentän sekavuus tässä valvonnassa hyvin esille, että on eri tahoja, jotka valvoo. On eri asioita, mitä valvotaan ja eri kriteerein. Että me tietenkin heti jätettiin, ettei me siinä ajassa, mikä meillä oli käytössä, niin voitu lähteä tässä toisessa kohdassa mainittuja laatukriteerejä sinänsä tuottamaan. Että ihan hyvä, että meillä riitti aika siihen, että me saatiin niin kuin se toimintamalli, millä tavalla valvontaa tulisi jatkossa järjestää. Niin saatiin siihen tämä mallinnus ja sitten joitakin ehdotuksia, että yksi ehdotus toki oli sitten, että se pitäisi olla ne yhdenmukaiset laatukriteerit. Ja sitten hahmoteltiin sitä, että miten voitaisiin vahvistaa sitä sijaishuollossa olevia lasten oman äänen kuulumista. Että se oli varmasti yksi meidän keskeisiä asioita, mikä kyllä tuossa raportissakin näkyy, että se on varmasti eniten saanut meillä pohdintaa tuossa se, että miten eri tasoilla voidaan vahvistaa sitä lapsen oman äänen kuulumista valvonnassa. Ja sitten yhtenä kohtana oli, mikä pikkusen toki liittyy valvontaan, mutta mikä yleisesti liittyy lastensuojelun ja sijaishuoltoon, oli se, että miten voitaisiin parantaa sitä lasten ja nuorten tietoisuutta omista oikeuksistaan. Ja sitten kun on tieto omista oikeuksistaan, niin miten voi lähteä viemään eteenpäin niitä oikeuden loukkausasioita, eli miten, kehen voi ottaa yhteyttä, ihan tällaisia perusasioita. Niin kuin se oikeusturvan vahvistaminen edellyttää sitä, että lapset ovat ainakin jossakin määrin tietoisia, että ei tietenkään voi lähteä siitäkään, että kaikkien pitäisi aina olla lakikirja kädessä, että tietää, mitkä on oikeutensa, mutta että kyllähän meiltä puuttuu sellainen valtakunnallinen palvelu, jossa olisi niin kuin lapsille ymmärrettävällä tavalla ensinnäkin, että mitkä hänen oikeutensa on sijaishuollossa. Että kyllähän lapsiasiavaltuutettu esimerkiksi
lasten sivuilla on tuottanut tietoa yleisesti, mutta nimenomaan lastensuojelussa ja sijaishuollossa. Ja sitten se nämä valvontaviranomaisten nettisivut esimerkiksi ja ylipäätään se menettely, niin sehän on aikuisillekin haasteellista tehdä kantelu omasta kohtelusta tai oikeuden loukkauksesta. Että eduskunnan oikeusasiamieshän on nyt aika vasta julkaissut sellaiset sivut, jotka on suunnattu lapsille, että miten kantelu voidaan tehdä ja mitä eduskunnan oikeusasiamies voi tehdä sen asian eteen. Ja sitten tuo sijoitettujen lasten ja nuorten hyvinvointia ja palvelukokemuksia kartoittava seuranta ja raportointimenetelmä, niin sen luominen, niin toki senkin luominen oli ihan mahdotonta siinä ajassa. Että oikeastaan me vaan niin kuin suositeltiin, että valtakunnallisesti tulisi olla sitten sellainen raportointimenetelmä ihan valtakunnallisella tasolla. Siis seuranta plus sitten se, että sitä seurannan tuotosta käytettäisiin sitten hyväksi. Mutta mä kerron noista tuotoksista myöhemmin sitten, mutta tässä nyt on nämä meidän ryhmän tavoitteet. Ja se, että miksi tällaista mallinnustyöryhmää tai mallinnusta tarvittiin, niin on toki sitten se, että meillä on jo runsaasti tietoa siitä, että sijaishuolto ei aina toimi. Anteeksi. Et lapsen kokemassa turvallisuudessa on puutteita. On hyvin toimivaa sijaishuoltoa, mutta että on myös sellaista sijaishuoltoa, joka ei toimi. Ja sellaistahan ei saisi olla. Tarkoitus lienee se, että lapsen asema ja tilanne paranisi eikä huononisi. Ja sitten se, että meillä on niin kuin tutkimustiedon lisäksi, meillä on kokemusasiantuntijoiden tuottamaa tietoa siitä, että oikeudenloukkauksia ja turvallisuudessa on puutteita myös sijaishuollossa. Ja varmasti sitten ihan viimeisenä pisteenä iin päälle oli sitten tämä menneisyystutkimus, joka STM:n aloitteesta tehtiin. Ja tosiaan kun tuossa viittasin tuohon vaihteluun, että se vaihteluväli on aivan liian suuri siinä sijaishuollon tasossa plus sitten siinä valvonnassa myös, että avien kesken esimerkiksi on suuria eroja, mihin asioihin eri aveissa kiinnitetään huomiota. Että pitäisi olla sellainen valtakunnallinen kriteeristö, jota taustaa vasten sitten arvioidaan sitä sijaishuollon laatua ja lapsen sijoituksen laatua. Ja yksi puute se, että mistä myös on jo aika paljon selvityksiä, ettei liene kenellekään epäselvää, että myös tämä lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän rooli toteutuu hyvin hajanaisesti eri paikoissa ja siinäkin on isoja puutteita. Et meidän lastensuojelulaki kuitenkin rakentuu hyvin vahvasti lasten kohdalla siihen, että lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä on se, joka valvoo hänen oikeuksiensa ja etunsa toteutumista ja sitten kun se linkki ei toimi, niin mitä sitten? Että jonkun täytyy tietenkin valvoa myös sitten tätä sijaishuollon järjestävää tahoa, että ei riitä, että lapsen sijoitusta valvotaan sinänsä. Ja kuten otsikostakin ilmenee, niin koko meidän työskentelyn kantava periaate oli se lapsen oikeusperustaisuus, lapsen oikeuksien kunnioittaminen. Ja lapsen oikeutena on tietenkin oikeuksissa on yhtenä perustavanlaatuisena periaatteena se lapsen oikeus vaikuttaa itseään koskeviin asioihin sekä yksilötasolla, kun häntä koskevia päätöksiä tehdään, plus sitten ihan sellaisella niin kuin esimerkiksi maakuntatasolla tai sitten ihan yhteiskunnallisella tasolla, että kun tehdään heitä koskevia päätöksiä ihan vaikka lainsäädännön tasolla, niin täytyy kunnioittaa sitä lapsen kokemusta ja lapsen ääntä. Toki toisessa vaakakupissa on lapsen oikeus suojeluun, että niin kuin yksilötasolla, että sitten ne vaan täytyy mennä iän ja kehitystä sun mukaan oikeassa suhteessa. Ja tuo suhdeperustaisuus, avoimuus, läpinäkyvyys ja luottamus oli yksi sellainen, että mikä oli yksi kantava periaate myös tässä mallinnusraportissa, se, että just kun on näitä eri tahoja, jotka valvoo sekä yksiköitä että sitä lapsen sijoitusta, niin tieto heidän välillään ei välttämättä kulje, että miten se saataisiin niin kuin sillä tavalla, että kaikki tieto olisi saatavissa samasta paikasta ja kaikilla niillä, joilla on se valvontavastuu, niin olisi se sama tieto käytössä, mitä havaintoja vaikka jostakin yksiköstä on tehty. Tuossa sitten hahmoteltiin työskentelyaluksi, että meidän täytyy miettiä tai siis eritellä se, että kuka valvoo tai milloin valvotaan sitä lapsen sijoitusta ja lapsen oikeuksien toteutumista, milloin valvotaan ja ohjataan sitten sitä palvelua
tuottavaa yksikköä ja milloin taas sitä palvelua järjestävää tahoa. Eli tulevassa kontekstissa tietenkin kuka sitten valvoo sitä maakuntaa ja lapsen asioista vastaavaa sosiaalityöntekijää, kuka valvoo sitä palvelun tuottajaa ja kenellä on vastuu sitten siitä yksittäisen lapsen tilanteesta. Ja sitten vielä yhtenä ulottuvuutena tässä on tämä, että missä kohtaa se valvonta tapahtuu. Onko se ennen toiminnan aloittamista, suunnitelmallista, eli sitä valvontaa ja ohjausta, joka tapahtuu sen toiminnan aikana, vai sitten ihan sitä reaktiivista, että kun tulee jo tietoon joku epäkohta tai epäily epäkohdasta, niin kenen vastuulla ja toimivallassa on lähteä sitä selvittämään sekä yksikkötasolla, palvelunjärjestäjätasolla että lapsitasolla. Ja tämä on siis se nykytilanne, missä me eletään, että nyt ei tarvitse lähteä edes tutkimaan sen tarkemmin, että vähän niin kuin oli pakko omaankin käyttöön sitten lähteä hahmottelemaan, että mikä tämä toimintakenttä on, missä me toimitaan tällä hetkellä. Et jos mennään tuommoiseen luvanvaraiseen yksikköön, niin siellähän on montakin tahoa, jotka tätä valvontaa suorittaa, mutta sitten taas kun mennään tuonne toimeksiantosuhteiseen perhehoitoon, niin siellä ei, niin kuin kaikki tiedämme, niin sitten kovin sijaintikunta, sijoittajakunnat ja lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijäkunta sitten luvanvaraisia yksiköitä valvotaan monella eri taholla. Ja toki sitten tuo oma valvonta yhtenä vielä, joka näillä näkymin, jos nuo hallituksen esitykset menee läpi, niin vahvistuu entisestään. Ja tietenkin myös sitten ihan tämä hankintoihin liittyvä sopimusohjaus, niin sitä kautta tapahtuu ohjausta ja valvontaa. Ja sitten varsinkin tuo Hoikkalan Susanna Keskusliitosta, kun hän tekee aiheesta väitöskirjaa, niin hänellä oli hyvin, hyvin tarkka tieto sekä kansainvälisistä kriteereistä ja säädöksistä ja erilaisista muista kehittämistuotoksista, mitä on olemassa sekä meillä että sitten maailmanlaajuisesti, että ihan ylimpänä meitä ohjaavana normina, ihan koska se on meitä sitovaa lainsäädäntöä, tuo lapsen oikeuksia koskeva yleissopimus, niin se on se kaikista korkeimmalla oleva normi, plus sitten lapsen oikeuksien komitea on antanut nuo sijaishuollon ohjeet vuonna 2010, jossa on sitten vielä tarkennettu sitä kodin ulkopuolelle sijoitettujen lasten oikeuksia. Ja siinä on ihan siis tällainen guidelines, eli ohjaava kriteeristö. Että se ei ole mikä tahansa suositus, vaan se sitoo myös meitä täällä Suomessa. Ja sitten Keskusliitto, oliko se ihan viime vai toissa viikolla, kun he julkaisivat tuosta suomennetun version. Että se löytyy nyt myös suomeksi Lastensuojelun Keskusliiton sivuilta. Ja sitten tuo Quality for Children -laatustandardithan on olemassa, jossa on myös meille jatkotyöskentelyssä hyvä pohja siihen, että mitkä on hyvän sijaishuollon laatukriteereitä. Ja sitten ollaan käytetty hyväksi myös tätä Valviran valvontaohjelmaa, lastensuojelun ympärivuorokautinen hoito ja kasvatus, joka tosin ei enää ole voimassa, mutta että toki sitä tietoa, mikä sinne oli koottu niistä kriteereistä, mihin valvontaa voidaan kohdistaa, niin on sellainen tärkeä asiakirja. Ja sitten lastensuojelun laatusuositus, jotka annettiin, onko siitä jo niin kauan, 14, kun musta tuntuu, okei, niin, kauhean äkkiä menee aika. Sitähän ollaan päivittämässä. Niin, aivan päivittämässä siis ollaan, joo. Ja sitten me käytettiin hyväksi tätä Suojele unelmia -vaalitoivoa, missä itsekin oli kunnia olla mukana tuossa työskentelyssä, kun tavattiin sijoitettuja lapsia ja nuoria, ja tuotettiin sitten tuo raportti, että mikä niin kuin lasten mielestä ja nuorten mielestä on hyvää sijaishuoltoa ja mitä pitäisi kehittää, niin käytettiin sitä hyväksi. Ja sitten nyt näitä lasten laatusuosituksia perhehoitoon, joka on tuolla Pesäpuun salapoliisitoiminnassa, niin sitä kautta saatu pienempien lasten terveisiä. Ja tosiaan niin. Tähän on ottanut sitten ihan keskeisiä ehdotuksia, että en ihan kaikkia, mitä me tuossa ollaan ehdotettu, tämä aikakin vähän rajoittaa, mutta se, että me voitaisiin varmistaa se laatusijoituksen jokaisessa vaiheessa, siinä vaiheessa, kun lapsi on siirtymässä sijaishuoltoon, oli se sitten sijaisperheeseen tai laitokseen,
niin tiedettäisiin joka vaiheessa, että mitä se hyvä sijaishuolto on. Että kaikilla on se sama jaettu käsitys siitä, että mikä on, että ei niin kuin lapsen asuinkunnasta tai jatkossa siitä maakunnasta, kuka tekee päätöksiä, niin olisi kiinni se sijoituksen laatu, vaan että kaikki toimisi niin kuin samalla ymmärryksellä. Niin se vaatii myös sitten ne valtakunnalliset kriteerit ja myös sinne perhehoitoon. Ja Pia kertoo kyllä tuosta jatkotyöskentelystä, että mitä näistä ehdotuksista sitten sai resursseja siihen jatkotyöskentelyyn, niin kertoo tarkemmin. Ja me ehdotettiin erilaisia noita lapsen kuulemisen ja osallistumisen keinoja, jotka tulee tuossa seuraavassa diassa muistaakseni. Ja sitten tuommoista kansallisen sijaishuoltopaikkarekin rekisterin perustamista. Et meidän ehdotuksessahan oli se, että kaikki sekä laitokset, ammatilliset perhekodit, että myös sitten perhehoitajat olisi samassa rekisterissä. Mutta Pia kertoo sitten siitäkin tarkemmin, että miten se työskentely siinä etenee. Ja sitten sitä tietopohjan ja osaamisen vahvistamista, että esimerkiksi tällaista jatkuvaa ja säännönmukaista koulutusta sijaishuollossa työskenteleville ja lapsen asioista vastaaville sosiaalityöntekijöille. Ja sellaista niin kuin ihan tutkimustietoa, että meidän pitäisi vahvistaa. Siis lastensuojelussahan ylipäätään on se, että meillä ei ole kauhean vahvoja semmoisia kansallisia rakenteita huolehtimaan siitä, että lastensuojelua tutkittaisiin sillä tavalla niin kuin, keskitetysti ja suunnitelmallisesti, että se on vähän satunnaista. Että sama tuossa sijaishuollossa, että tutkimuksen kautta sitten ja sen tutkimustiedon hyödyntämistä toki myös sitten käytännössä pitäisi vahvistaa. Omavalvontasuunnitelmien seurantaa ehdotettiin kehitettäväksi ja sitten tällaista, tai no itse asiassa Lastensuojelun keskusliitosta erityisasiantuntija Kirsi Pollari ja sitten lakimies Esa Iivunen tuolta Mannerheimin lastensuojeluliitostahan teki tuon ehdotuksen, että perustettaisiin tämmöiset lapsiasiamiehet joka maakuntaan. Ei sellaisia, jotka välttämättä tutkisivat yksittäisiä asioita, että sittenhän meillä on sosiaaliasiamiehet olemassa sitä varten, mutta että jotka koordinoisivat sitä lapsen oikeuksien toteutumista ja seurantaa sitten siellä maakunnallisella tasolla, että ehdotettiin sitten, että heidän, jos tällaiset, tai ehdotettiin, että perustettaisiin tällaiset tehtävät, plus että heille kuuluisi myös sitten tällainen sijaishuollon ja varsinkin tämmöinen perhehoidon koordinaatio. Ja tuossa vielä kiteytettynä, että malli tähän yksikkökohtaiseen valvontaan, niin siinä tämä se ennakollinen valvonta, eli tällä hetkellä me puhutaan tästä lupamenettelystä, mutta jos me mennään jo siihen seuraavaan kontekstiin, jos siis nämä hallituksen esitykset menee läpi, niin olisi tämä palveluntuottajan rekisteröityminen. Että Pian kanssa tutkittiin tuossa, ja että tuo on hieman epäselvästi esitetty siinä hallituksen esityksessä, että miten se rekisteröityminen lastensuojelupalveluja tuottaville yksiköille sitten tapahtuisi, mutta tällä hetkellä se näyttää siis siltä, että se voisi olla, että sinne että pelkkä rekisteröityminen siihen rekisteriin ei riitä, vaan siihen tarvittaisiin joko ennakkotarkastus tai sitten tämmöinen sertifikaatti. Mutta toki se niin kuin joka tapauksessa vaikuttaa, että se hieman höllentyy tuo ennakollinen valvonta verrattuna nykytilaan. No, joka tapauksessa oli se, miten oli, että sitten siinä vaiheessa, kun tämä sijaishuollon palveluntuottaja rekisteröityisi tähän valtakunnalliseen palveluntuottajarekisteriin, niin että luota sitten ehdottomasti sellaiset yhdenmukaiset standardit sille, että mitä sen yksikön täytyy sitten tai sen palveluntuottajan täyttää. Ja olisi esimerkiksi tämmöiset niin kuin lomakkeet. Vaihtelee hyvin paljon, että siis eri kunnat käyttää erilaisia lomakkeita siihen, kun he tekevät tarkastuksia tai kun haetaan lupaa. Niin että sitten ihan kaikki tällaiset työkalut olisi myös sitten palvelisi niitä, että ne standardit olisi sitten yhdenmukaisia. Ja sitten se, että kun tehdään näitä toiminnanaikaisia, tai siis kun tehdään näitä ennakkotarkastuksia, ollaan vielä siinä vaiheessa, että sitten on niin kuin sekä se tuleva valvontaviranomainen, eli Luova tällä hetkellä, kun Avit ja Valvira yhdistyy Luovaksi. Et sitten kun on tämä valtakunnallinen viranomainen, niin sitten siinä on myös se sijaintikunnan tai sijaintimaakunnan edustaja mukana, että ei tehdä tällaisia erillisiä käyntejä, vaan ne tehdään tosiaan sitten yhdessä, että on se
valvontaviranomaisen ja sitten sen paikallisen tason tuntemus niin kuin siinä yhdessä. Ja sitten kun puhutaan tuosta toiminnan aikaisesta valvonnasta, niin siinä myös tällaiset suunnitelmalliset käynnit. Se voi olla, että siinäkin tulee tiukennuksia, jos nuo esitykset menee läpi, että niitä ei voi ehkä välttämättä jatkossa tehdä ihan noin, vaan ainakaan tämä tuleva luova, vaan että sitten pitäisi olla joku perusteltu epäily siihen, että täytyy se valvontakäynti tehdä. Mutta joka tapauksessa se olisi suunnitelmallista ja samalla tavalla sillä tavalla, että kaikki ne, joilla on se valvontavastuu, niin tekisi sen yhdessä. Sitten tuo ehdottomasti tärkeä olisi tuo vertaisarvioinnin hyödyntäminen tässä valvonnassa, että kun joku yksikkö vaikka ennakkotarkastetaan tai tässä toiminnan aikana tarkastetaan, niin sitten on kokemusasiantuntija mukana ja sitten sovitaan, että kuka haastattelee lapsia siellä valvontakäynnillä, että ei taas käy niin, että monta eri tahoa haastattelee lapsia. Ja se tiedonvaihto sitten sen lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän kanssa, että kun hän tekee sitä, vaikka käymällä siellä sijaishuoltopaikassa, niin tekee sitä lapsikohtaista valvontaa ja tapaa lasta, niin hänellä tulee varmasti aivan äärettömän paljon tietoa sitten, jos on jotakin epäilijää, että kaikki ei ole ihan hyvin, niin valvontaviranomainen ja sitten se lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä kommunikoi keskenään. Ja sitten me ehdotettiin tuommoisia määräaikaistarkastuksia vähintään 2 kertaa vuosi, että se olisi sellainen automaatio. Ja sitten siinä reaktiivisessa valvonnassa me ehdotettiin, siis siinä kun tulee jo joku tieto epäkohdasta ja lähtään sitten siihen puuttumaan, joko sillä tavalla, että tämä valvontaviranomainen saa ilmoituksen tai sitten tulee kantelu, että siinä olisi sama tämä työparityöskentely ja tämä vertaisarviointi, että sitten sitä kautta saadaan kysyttyä esimerkiksi lapsilta ja sieltä yksiköstä sitten oikeita kysymyksiä. Ja edelleen vahva yhteistyö ja tiedonvaihto sitten tuon lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän kanssa. Ja sitten ihan vielä erikseen vielä tuosta, että mitä me ajateltiin tuosta lapsen kuulemisesta tämän valvonnassa ja ohjauksessa. Että yksilötasolla se, että lasta kuullaan aina, että oli se sitten toiminnan aikaista tai vaikka jos lapsen sijoituksesta tehdään tai kohtelusta siellä yksikössä vaikka kantelu, niin sit lasta kuullaan aina, että sehän ei välttämättä tällä hetkellä avin toiminnassa ainakaan ole mitenkään automaatio. Että päinvastoin luulisi, että jopa toisin päin, että ei kuulla. Ja tai vaikka niin päin, että jos valvontaviranomainen saa kantelun siitä sosiaalityöntekijän toiminnasta, että sosiaalityöntekijä ei huolehdi siitä, että ei tapaa lasta riittävästi ja saa sitä kautta tietoa siitä, että jos lasta kohdellaan väärin, niin jos sosiaalityöntekijästä tehdään kantelu, niin toki myös silloin pitää kuulla lasta. Ja sitten tosiaan se tiedottaminen oikeuksista ja oikeusturvakeinoista. Että kun lapsi siirtyy sinne sijaishuoltoon, niin hän saisi jo hyvissä ajoin ennen sitä siirtymistä niin tietoa niistä omista oikeuksista, mitä hänellä on. Ja niistä, että se on äärettömän tärkeää, että olisi joku taho, että mihin voisi ottaa yhteyttä. Että se pitäisi olla ihan säännönmukaista niin kuin sekä sen sosiaalityöntekijän toiminnassa, että sitten siellä yksikössä, että on se tieto, kehen voi ottaa yhteyttä, jos tulee joku ongelma. Ja se ei riitä, että tietää. Sekin on aivan älyttömän tärkeää, että tietää sen oman sosiaalityöntekijän, että kuka se on ja miten sen saa kiinni. Mutta toki myös sitten, että jos se linkki ei toimi, niin mihin sitten voi ottaa yhteyttä. Ja hirveän tärkeää olisi sitten se, että se lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä, niin että hän voisi ja tekisi sen tehtävänsä sillä tavalla, että hän on tosiaan se henkilö, johon lapsi voi luottaa ja johon voi aina ottaa yhteyttä. Ja ennen kaikkea se, että tapaisi lasta riittävän usein ja riittävän usein kahden kesken. Että ihan tämmöinen tietyllä tavalla perusasia, että sen pitäisi toteutua paremmin. Ja se, että missä tapaa, että meillä oli aika vahvasti tuolla sitten se, että toivomus olisi se, että päästä sieltä toimistoympäristöstä pois, että varmasti käytännössä niin kuin lasta tavataan nykyisin aika paljon sen mukaan, että kuinka usein tarkistetaan asiakassuunnitelma. Että se vaikka tapahtuisi sitten siellä lapsen kotona, eli siellä sijaishuoltopaikassa, eikä siellä toimistossa. Mutta toki niin kuin se lapsen osallisuus hän lähtee siitä, että vaikka annettaisiin hänen valita, että missä ne tapaamiset tapahtuu. Että jos hän kokee taas, että se laitos ei, tai se yksikkö tai sijaisperhe on turvallinen, niin silloin se voi toki olla jossakin muuallakin.
että kuitenkin että lapsi voisi itsekin osallistua siihen, että missä se tapahtuu. Ja tosiaan tämä tiedottaminen oikeuksista ja oikeusturvakeinoista, niin että se sosiaalityöntekijä, niin kuin lain mukaan hänen kuuluisi kertoa lapsille että hänen oikeuksistaan, niin se ei valitettavasti aina toteudu, että se vaan pitäisi saada toimimaan. Ja sitten yhtenä nostettiin tuo edunvalvonta, että jos sosiaalityöntekijä näkee, että lapsella ei ole sellaista, joka käyttää hänen puolestaan puheenvaltaa, eli käytännössä, että jos huoltaja on jostakin syystä estynyt, niin kaikki noudattaa sitä, että sitten haetaan se puolueeton edunvalvoja. Ja sitten ryhmätasolla tosiaan myös tämä tiedottaminen, eli maakunnat huolehtisi siitä, että lapsille on saatavissa tietoa palveluista, oikeuksista, erilaisia oppaita, verkkojulkaisuja. Ja tosiaan sitten tämä, että lasta kuullaan aina lapsi sekä tuossa yksilökohtaisessa, pitäisi olla yksikkökohtaisessa valvonnassa. Ja sitten se, että esimerkiksi laitoksissa olisi nämä osallisuusrakenteet, erilaiset osallisuusryhmät ihan säännönmukaisesti kaikissa, joissa lapsi ihan oikeasti saa äänensä kuuluviin, eikä vaan muodollisesti. Ja sitten, että lapset osallistuisivat näihin omavalvontasuunnitelmien tekemiseen, voi tietysti olla haastava siinä vaiheessa, kun vasta haetaan tai ollaan rekisteröitymässä, mutta ainakin sitten, kun niitä päivitetään, niin lapset olisivat aina mukana siinä. Ja sitten se maakuntatasolla se palautteen kerääminen ja sen hyödyntäminen. Ja mikä vielä on lapsille tärkeää, on se palautteen antaminen sitten siitä, että mihin se on johtanut, jos mä oon antanut jostakin asiasta palautetta. Jaha, siinäpä ne olikin mun diat. Mutta heräskö tästä jotakin huomautettavaa tai kysyttävää? Marko. Aina pitää vähän jotain kysyä, mä en tiedä, mitä niin tuleva. Otetaan mikrofoni. Okei. No niin. Terve vaan kaikille, mä oon Nikkasen Marko Familarista. Aina jotain kysyttävää pitää vähän olla, ja mä en tiedä, miten niin teidän tulevat esitykset menee, ja saattaa vastata jo siihen kysymykseen, mutta miten te olette ajatellut sen rekisterin, tai mikä se ehdotus on, että missä se rekisterin niin kotipaikka tulee olemaan? Onko se niin kuin Kuntaliitto vai onko se STM vai onko se sitten niin kuin lupaviranomainen tuleva Vuova? Tiedän, että Luovassa on menossa digitalisaatiohanke tällä hetkellä kovaa vauhtia eteenpäin. Sain olla mukana siinä ohjausryhmässä, kun sitä mietittiin, että mitä kaikkea sinne tulee. Ja se rekisteri olisi niin kuin mainio siinä mielessä, että jos sinne saadaan tutkintotodistukset, palotarkastukset, terveystarkastukset, kaikki muut tämmöiset niin kuin pohjatiedot yksiköistä jatkossa olemaan, niin tarkastuskäynnillä pystyy sosiaalityöntekijät keskittymään sitten siihen olennaiseen, hoidon ja kasvatuksen valvontaan ja lasten kuulemiseen ja muuhun. Että mä vähän tätä kotipaikkaa nyt kysyn, että missä kohtaa on ajateltu. Joo, eli tosiaan se avoin yksikkörekisteri on nyt siinä vaiheessa, että me ollaan THL:ssä tekemässä esiselvitystä siitä ja haarukoimassa juuri näitä kysymyksiä, että mihin se voisi sijoittua. Ja ollaan tekemässä siitä sitten ehdotusta STM:lle ja toiveena, että saataisiin digirahoitusta sen rakentamiseen. En osaa suoraan, meillä ei ole selkeää kantaa siitä nyt, että mihin se tulisi, mutta se on ihan selvää, että sen pitäisi olla siis julkisen tahon, että en osaa tarkemmin tässä vaiheessa vastata, mutta asiaa edistetään. Kiitokset Pialle ja Jaanalle ja taputukset tässä kohtaa ja kysyn nyt vielä, että oliko jotain muita kysymyksiä tai kommentteja tässä kohtaa. Kierrätetään sieltä mikrofonia, jos tulee. No jos ei, niin ole. Ota mikrofoni. Pekka Kuru, lupa-auttaja ja Varsinais-Suomi, niin hankeagentti. Liittyen tähän valvontakysymykseen ja rekisteriasiaan, että se on yhdenmukainen, on sitten julkinen palvelutuottaja tai yksityinen. Ja se huolikeskustelu, joka on viime viikkojen tai oikeastaan viime vuosien aikana käyty siitä, niin avohuollon palveluista on sitten kunnan omaa toimintaa tai siitä sosiaalityöstä, mitä me tehdään. Että se yhtä lailla on valvonnan, arvioinnin, niin laadun
kuin sen asiakaslähtöisyyden osalta. Mä toivoisin, että se keskustelu niin kuin kattaisi, uskon, että tässä tarkoitetaan koko ajan myös molempia, mutta että se keskustelu myös käytä siitä näkökulmasta, koska se keskustelu helposti on siitä, että miten yksityiset palvelutuottajat vastaa omasta niin kuin laadustaan ja sen kehittämisestä ja siihen liittyvää arviointi- ja valvontamenettelyä. Tai nyt kun viitattiin tähän rekisteriin, niin että se rekisteri koskee yhtä lailla niin sitä julkista palvelutuotantoa, että se on yhtä läpinäkyvä. On se sitten kuntaa tai maakuntaa tai valtiota, niin että se on tavallaan johdonmukaista ja yhdenmukaista. Ja se, kun tämä asia on tullut esille tässä viime viikkoina THL:n yhteiskehittämispäivässä, niin tavallaan se niin kun jälkipohdintana niin kun jäi siitä, että erinomainen asia, mutta niin, että se olisi mahdollisimman kattava. Tosiaan, niin kuin Pia sanoi, että on sitten jatkokehittelyssä nämä rekisteriasiat ja muut, mutta kyllä ainakin tässä niin kuin meidän mallinnuksessa on niin kuin se, kun lähtee lapsilähtöisyydestä, niin siis silloin lapsen kannalta on varmaan aika yhdentekevää, kuka se palveluntuottaja nyt. Jos me katsotaan sitä lapsen sijaishuollon laatua ja sen onnistumista, niin totta kai sen täytyy kattaa kaikki, ketkä sitä palvelua tarjoaa, riippumatta onko ne yksityisiä tai jatkossa maakunnallisia palveluita tai mitä vaan. Ja sitten toisaaksi ehkä mua vähän harmitti tässä, että tämä kohdistuu vaan sitten sijaishuollon valvontaan, että mä itse paljonkin pohdin sitä ihan avohuoltoakin ja just tätä niin kuin tällä hetkellä kuntien ja jatkossa maakuntien työtä, että kyllä niin kuin ei me voida vaan niin kuin palvelun tuottajia valvoa, vaan jatkossa se palvelujärjestäjänkin niin kuin valvonta on tärkeä niin kuin lapsen kannalta loppuviimeksi. Toisaalta arvioinnissa ja valvonnassa, kun keskustellaan niin kuin lapsen näkökulmasta tai lapsen niin kuin osallisuusnäkökulmasta siinä asiassa, ja me puhutaan niin kuin lapsen oikeuksista, oikeusturvasta, edusta, niin ne on niin yläkäsite asioita, että meidän täytyisi löytää tavallaan niin kuin se kieli, että kun lapsi kysyy, että mikä on oikein. Ja ne on hyvin niin kuin arkisia ja pieniä asioita, että me toisaalta kaikki toimijat, niin palvelutuottajina kuin viranomaistoimijana, missä roolissa tahansa kuka on, että me oikeasti puhutaan näistä asioista asiakkaan kielellä. Hyvä, kiitos. Täällä tuli vielä kommentti tästä, että tätä osallisuuspuhetta, kuinka yleisellä tasolla ja mitä se tarkoittaa sitten siellä yksittäisen lapsen ja asiakkaan tasolla ja sitä merkitystä. Hyvä, kiitos näistä kommenteista ja vielä kerran Pialle ja Jaanalle ja tosiaan nyt tätä lapsilähtöisyyden jotenkin niin kuin lähtökohtaa tässä niin kuin varmaan punaisena lankana sitten valvontaa ja ohjauksen näkökulmasta tarkastellaan ihan päivän edetessäkin on tulossa laki miehen puheenvuoroa ja meillä on asiakastoimijana osallisena elämäntilanteessa asiantuntijana sijaishuollossa myös yhden työpajan aihepiiri ja niin edespäin, että me varmaan tätä keskustelua jatketaan ja syvennetään. No nyt me tosiaan tiedetään vähän, että mistä tässä yhteiskehittämiskuviossa kaiken kaikkiaan on kyse. Picassos on nyt niin kuin toista tätä yhteiskehittämispäivää tässä toteuttamassa, että helmikuun alussa oltiin monitoimijaisen palvelutarpeen arvioinnin teemojen äärellä Tampereella Pippuri-hankkeen kanssa yhteistyössä ja nyt on sitten tosiaan tämä Satakunnan koitos tänä päivänä ja täytyy nyt sanoa, että kun tuossa meidän päivän otsikossa ja tuossa mallinnuksessa toi valvontasana on, niin hartiavoimin täällä on tehty töitä sen eteen, että me olisi saatu myös nyt sitä kansallisen ja alueen valvonnan edustusta tähän päivään puheenvuoroihin. Mutta valitettavasti Avin ja Valviran suunnalla ja nyt sitten lopuviimeksi sosiaali- ja terveysministeriönkin suunnalla oli sitten jotain isoja päällekkäisyyksiä, jotka osuivat, vaikka tämä oli kuukausia tiedossa ja sitten vielä vähän sairastumisia ja muuta. Et se on todella valitettavaa, mutta me käydään nyt keskustelua näiden toimijoiden kanssa, ketä meitä täällä tänään paikan päällä on ja sitten ehkä näistä päivän keskusteluista ja materiaaleista sitten on terveisiä välitettäväksi sitten myös sinne valvontaviranomaisten suuntaan. Katsotaan, ketä meitä vähän täällä kaikkia on kuitenkin paikalla nyt ennen kuin edetään läpi. Ja mä kysyn ensimmäisenä, että ketkä täällä edustaa kokemusnuoria tai kokemusääntä tai kokemusasiantuntijuutta.
sinä siinä eturivissä, ja oliko niin, että joku toinen on tulossa sit vielä tuossa hetken päästä mukaan. Tosi hienoa, ketkä on tullut tänne tänään kuntien niin kuin työn rooleista ja työn näkökulmista. Muutamia, joo. Ja sitten yksityisen palvelutuotannon toimijoita. No, useita. Hyvä. Entä onko oppilaitosten edustajia? Hienoa. Kehittämisen toimijoita hankkeessa, ja sitten on osaamiskeskuskollegoita meiltä. Meitä on täällä lukuisia. Sitten meillä on opiskelija roolista. Joo. Ja onko vielä joku toimijataho, mitä en ole nyt maininnut tässä? Sanokaa, heikki. Meillä on teknistä asiantuntemusta tuolla myös, niin kuin ei näy videostriimauksessa, mutta sellaista myös asiantuntemusta paikalla, mikä on korvaamatonta tällaisten päivien rakentamisessa. Joo, mutta tällaisella porukalla nyt täällä paikan päällä tosiaan tätä yhteiskehittämiskeskustelua tänään tehdään. Ja nyt tuossa Mirjakin jo hiukan viittasi Satakunnan maakunnankin pitkään perinteeseen näiden lastensuojelun asioiden kehittämisessä. Mä oon itse ollut Pikassoksessa vuodesta 2003 lähtien, ja itse asiassa niihin vaiheisiin sijoittuu se, kun täällä ruvettiin tätä maakunnallista kehittämisyksikköä hankkeen kautta ilmeisesti sitten ensivaiheessa niin kuin suunnittelemaan ja käynnistelemään, ja ollut monenlaista vaihetta ja muuta, mutta että et on ollut tämmöinen maakunnallinen toimija, ja se oli tosiaan yksi tämmöinen perusrakenne jotenkin, mikä täällä pohjalla kun oli, niin sen takia nimenomaan nyt tämä sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan tematiikka tähän päiväänkin niin kuin valikoitiin tänne alueelle. Ja nyt lähdetään seuraavassa puheenvuorossa kuulemaan vähän Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksikön terveisiä, eli millä tavalla sijaishuoltoa on täällä oltu kehittämässä, ohjaamassa ja valvomassa. Ja sosiaalityöntekijä Teija Aaltonen, mä laitan sun esityksen. Tervetuloa tänne.